Joo, elikkäs mä ostin tällaisen, yes. Joo, tällainen, yes, ihan kiva. Yes, niin tää olisi niinku unboxi. Elikkä Jeesus. Joo, tässä tää ääni on siis mun tästä headsetin mikistä, mutta mä ajattelin, että jos mä ostan tällaisen ja sitten voisi tulla parempaa laatua, mutta niin. Jos mä saisin tän auki näin. Näkyykö tää? Näkyy. Aivan. Hyvä. Aivan. Tähän tarvii sen saksen. Joo. No, kyllä tää menee vissiin tästä. Älkää niin, Jeesus. Älkää kysykö mitä mä teen tässä. Aukio. Noin. Jeesus. Niin tässä tulee siis tämmöinen. Tää on se johto, mikä laitetaan tuosta mikistä tohon tietsikkaan. Niin tää on aika pitkä. Aika pitkä, Jeesus. Voisi laittaa lamppua. Toimitko sinä? Toimit. Jeesus. Okei, noin, hyvä. Hyvä, Jeesus. Tässä. Aivan, näin. Ja sitten tulee tämä iso poika täältä. Damn. Fuck. Damn. Damn. Oh my god. Tää on isompi mitä mä luulin. Tämmönen. Sitä voi täältä niin kusta. En osaa käyttää. En osaa käyttää. Fuck. Särjentää kohta. Fuck. Mutta siis tän saa tästä pyöräytettyä sillä lailla, että se on oikeasti. Tossa on mutepat, elikkä kun sä puhut, niin sä saat katkaistua, ettei se ota sitä puhetta. Ja sitten tässä on aika jännä, kun tässä on volume. Tää on sitä, että minkä sä kuulet niinku oman äänes niinku headsetissä. Niin, elikkä tämä näin. Aivan. Sitten, no, näytetään täältä näin. Elikkä, tohon sä laitat sun headsetin tai jos sä haluat, niin. Ja tähän tulee se, mikä vetää tohon tietsikkaan se johto. Tää on vissiin se, jos sä laitat sen semmosen standiin tai semmosen pidikkeeseen tai semmosen, niin se on tohon. Ja sitten, jees. Ja sitten tossa on sitten geini, eli se on, että paljon se ottaa niinku, että kuinka lujaa se ottaa sun puheen. Ja tässä on se settings, että mistä sä haluat, niin YouTubeen on parhain toi. Onpas vahva. Oh, nice. Nice. Niin, YouTubeen on toi
sydän toistepäin on se parhain YouTubeen ehkä. Se ottaa niinku tästä, että kun puhut suoraan mikkiin, niin se ottaa niinku sen. Ja ottaa niinku, suodattaa kaiken muun pois. Siinä taisi olla kaikki. Tässä tulee tämmönen aika kiva standi. Sen saa pöydällä sillä tällainen. Ja eikä mene, mutta en tiedä, että onko se hyvä se shock mountti, koska jos koputtaa pöytää tai jotain, niin tää ottaa tämän standin kanssa, tämän jutun kanssa, ottaa kaiken tärinän sen. Jees. Okei, siirrytään tuohon mikkitestiin. Okei. Tää on tätä Blue Yetin tätä laatua, eli mikkitestiä. Eli tämä on nyt sillä haastattelumoodilla, eli se ottaa tästä ja täältä. Ja täältä ottaa vähiten. Niin kuin tämän pitäisi niin kuin tästä näin, niin täällä pitäisi kuulua taas. Elikkäs, yes. Hoksa sitten, fuck. Niin, kuitenkin. Ja sitten vaihdetaan tohon tuohon moodiin. Elikkä tää ottaa tästä suoraan, no ei niinku suoraan, mutta popfilterin kanssa niinku suoraan jos puhuu, niin se ottaa tästä, mutta suodattaa tältä alueelta. Pitäisi suodattaa, elikkä tää on niinku, tätä mä käytän YouTuben tekoon sitten. Ja sitten vaihdetaan modia. Tämä on nyt sitten, että tämä ottaa kaikkialta tästä näin. Elikkäs jopa tästä ylhäältä, elikkäs näin. Niin sen pitäisi ottaa täältä sitten koko matkalta sitten tätä minun ääntäni, kaunista ääntäni. Sori, niin jees. Ja sitten tän mikin parhain osuus. Tämä on minusta parhain. Nyt mä oon keskellä. Ja nyt mä oon sun vasemmassa korvassa tiettävästi. Ja nyt pitäisi olla oikeassa korvassa. Ja täältä takaakin vissiin kuuluu, mutta jees. Elikkäs jees. Niin, mä käytän tätä Elikkä tää on minun mielestä parhain tähän. Elikkä tämä ottaa niinku tästä suoraan tästä näin. Mutta jees. Tää taisi olla tässä sitten. Nähdään seuraavassa videossa, joka tiettävästi voisi olla pelivideo. Jättäkää kommenttia tonne alas. Tykätkää, tilatkaa ja sitten yksi pikku semmoinen pieni nappula, semmoinen ja-nappula, niin se voisi olla kivaa, että jos te jakaisitte, niin minusta tulisi kiva. Joo, elikkä seuraava video. Moikka!